Olemme jääneet jälkeen Kemi-Tornion ammattikorkeakoulun rikkovan aineenkoetuksen laboratorion huipputekniikasta. Tiedustelumme mukaan ainoastaan Kemi-Tornion ammattikorkeakoulun tutkimuslaitteistolla kyetään testaamaan uusia superlujia materiaaleja. Olemme kehittäneet ominaisuuksiltaan uuden metalliseoksen, mutta meillä ei ole laitteistoa, millä testata sitä. Murtaudu laitoksen labraan. Älä anna kenenkään huomata sinua. Tehtävälläsi on 3 tavoitetta. 1. Hydraulinen pullistin automaattisella venymäanalysoinnilla. Laitteella testataan materiaalin kriittinen muovautuvuus. Tämän testin avulla selviää, kuinka syvän raketin polttoainesäiliön voisimme seoksestamme valmistaa. Löydät näytekappaleet muovauslaitteen takaa. Vetokone. Testi ilmaisee metallin lujuuden ääriolosuhteissa satelliittimme suunnittelua varten. Iskuvasara, jolla voidaan testata satelliitin hauras murtuma alttiutta absoluuttisessa nollapisteessä. Raketinhan pitää kestää myös meteoriittipilven pommitukset, joten iskuvasaralla saamme testattua materiaalin kestävyyden meteoriitteja vastaan avaruuslennon aikana. Tehtävä suoritettu. Palatkaa tukikohtaan. Loppu. Loppu.